Klicks, klicks. Schön. Wow. Hieno. Yes, noin. Hieno poika. Hyvä. Vau, voi mikä jätkä. Hyvä. Hieno. Hyvä poika. Hyvä, noin. Hyvä, oi. Hyvä. Olipa se hienosti tehty. Vahva poika. Flex, flex. Hyvä. Hyvä. Vahva. Hyvä, tule vaan. Flex, flex. Hyvä. Hieno. Hyvä. Wow, Alexa! Flex, flex! Hyvä! Noin! Hyvä! Noin! Vapaa! Hieno poika! Yes! Mikä jätkä! Hyvä! Olipa se hienosti tehty! Hyvä! Wow! Flex, flex! Hyvä! Hyvä, noin hieno. Hyvä. Hieno. Hyvä. Vapaa, tule vaan. Flex, flex. Hyvä. Hieno. Hyvä. Hyvä. Vau, mikä jätkä. Yes, noin hieno. Hyvä. Hieno poika! Hyvä!